Ookkos nähnyt näin nättiä gluteenitonta briossia? Mä opetan sulle, että miten tää tehdään. Kaikki tarvitsemat raaka-aineet löytyy kuvatekstistä ja mä teen tässä alkuun tän tonne yleiskoneeseen, mutta mä totean kyllä nopeasti, että ei tuu yhtään mitään tämmöisellä pienellä taikinalla ja isolla yleiskoneella, joten siirrytään käsihommiin. Ja tää on aika nopeasti tai nopeutettu tää video, mutta mä haluan tässä korostaa siis sitä, että toi taikina vaatii pitkän käsittelyn ja tää voi laitetaan siis todella tällaisena kuutioina tuonne sekaan. Eli vaivataan pöydällä ainakin sellainen 10 minuuttia, jonka jälkeen lähdetään lisäämään tätä voita sinne sekaan. Ja tää vaatii työstöä ainakin 10-15 minuuttiin, et ei ole mitään niin kuin nopeata hommaa ja se on tosi tärkeää. Ja itse asiassa tässä huomaat, kuinka hyvin tuo taikinassa on niin kuin jauho päässyt turpoamaan. Gluteenittomassa taikinassa monesti jätetään käsittelemättä taikinaa tarpeeksi, kun ajatellaan, että siinä ei ole sitä sitkoa. Mutta tuolla käsittelyllä me kuitenkin saadaan siihen taikinaan tietynlainen rakenne, ja jos se leipä epäonnistuu, niin se monesti johtuu siitä, että sitä ei vaan kerta kaikkiaan ole niin kuin vaivattu tarpeeksi, joten älä lopeta kesken. Ja silloin, kun se on oikeasti hyvin kohotettu, niin silloin tuosta sormenjälkipainelulla, niin se niin kuin kohoaa heti takaisin. Eli siitä tiedät, että leipä on hyvin kohonnut. Ja tässä tuplakohotetaan, mikä on hyvin poikkeuksellista, mutta tälle leivälle tarpeellista. Ja kun tämä tulee uunista, niin voidaan todeta, että meillä on aivan mahtava brioche-leipä, jonka sä voit tehdä myös sämpylöinä.